Voi Aino, missä sä oot ollut ja mitä sä oot tehnyt? On kulta pieni, kun sä oot aivan mudassa. Laku alkoi avaamaan koiran ruokapakettia. Mutta Aino, kulta pieni, millä mä saan sun pään puhistettua? Voi hyvänen aika. Yksi repii laatikko. No, pitää ottaa joku pyyhe ja koittaa pyyhkiä pahimmat. En mä nyt tässä tän jalan kanssa kökkäsin mihinkään suihkuun sua viemään. Voi voi. Ei se haittaa. Ei haittaa. Eikä Reino on hyvä poika. Oo. Reino on hyvä poika ja Aino on hyvä tyttö. On. Ja Laku on evil, joka repii pakettia.